No kyllä siellä aika montakin kaveria on, mutta tietenkin tuo Raanan nousu niin tuossa joulun jälkeen niin oikein kaiken kiekkoeliitin tietoisuuteen, niin se on ollut hieno juttu. Ja siellä Tapparalla Metsola ja aika montakin uutta kasvua on sieltä taas tulossa. Jos ajatellaan koko Suomen kattavaa juniorin maalivahtivalmennusta, niin mitä olet itse mieltä, missä saralla tässä ollaan Suomessa? No hyvällä saralla, että mä oon tässä nähnyt tämän päivän Aluminin puitteissa saanut olla näiden meidän vanhojen huippumaalivahtien kanssa tekemisissä. Ja melkein voi sanoa, että kaikki on maalivahtivalmentajia nykypäivänä, että kyllä sillä oma tietotaito välittyy eteenpäin ja se on aika hieno juttu, että niinku kaikki on jaksanut suurin piirtein lähteä viemään sitä omaa osaamistaan sitten seuraavalle sukupolvelle, niin eiköhän sitä ihan hyvä tule tulevaisuudessakin. Onhan niitä paljon hyviä muistoja, mutta tietenkin siis silleen, että jos puhutaan niinku näistä kavereista ja oppimisesta niinku vähän vanhemmalta sukupolven vaihosta ja näin, niin kyllähän mä niinku yhden pitkän leirityksen sain tuon Jarmo Myllyksen opissa olla ja kuunnella sen juttuja ja kertoa tarinoita, mitä hänelle on, niin se oli hienoa aikaa kyllä. Ja oli MM-kisoissakin sit siinä koko ajan mun tukena, niin 01 Saksan kisat oli silloin, niin siitä on aina hyvät muistot.